Niin, terve. Mä oon tällä kertaa nyt lähdössä Hämeenlinnaan jututtamaan Antti Punkaria, joka on tullut tuolta Intiasta pyöräreissulta. Anttihan tunnetaan sellaisena kaverina, joka on pyöräillyt hyvin monessa maassa. Ja nyt lähdetään sitten ottaa selvää vähän, että minkälaisia kokemuksia Antilla on Intiassa pyöräilystä. Lähdäpä sinäkin kuuntelemaan ja katsomaan. Ei muuta kuin ollaan tässä Antti Punkarin kanssa täällä Hämeenlinnassa. Ja Antti on tullut reilu viikko sitten tai vajaa viikko sitten Intiasta. On jo vähän reilukin. Joo. Mikäs tämä Intian reissu oikeastaan olikaan? No se oli vähän semmoinen extempore reissu. Mä itse asiassa suunnittelin vähän muita kohteita, mutta sitten rupesin katsoa. Etelä-Amerikkaa mua kiinnostanut kovasti, mutta sitten rupesin katsoa noita lentojen hintoja. Niin ne oli aika suolaisia ja sitten siinä oli Black Friday-tarjouksia ja sitten katsoin, että onko se 605 euroa muistaakseni, oli tuonne Intian Mumbaihin menopalulento ja nappasin siihen sitten kiinni ja sillä istumalla sitten lähdin siitä. Et se oli marraskuun lopussa mä rupesin katselemaan niitä lentojuttuja, että rupesi niin kuin himottaa, että jonnekin pitäisi päästä. No itse asiassa olet siinä mielessä mielenkiintoinen henkilö, että sä oot 68 eri maassa käynyt. Olen, joo. Mutta kuinka monessa sä oot pyöräillyt tänne Intian lisäksi? No sitä mä en ole laskenut, mutta varmaan siis ainakin puolessa niistä voi olla enemmän. Ja siinä on tietysti 68 tarkoittaa sitä, että siinä on semmoisia vanhojakin maita, mitä ei enää nykyisin ole. Ja nyt on tietysti tullut uusia, että se on niin kuin joskus ihan kartasta laskenut ne kaikki paikat, missä on tullut reissattua. No aika, niin kuin puhuttiin tuossa just, että aika moneen sun reissuun liittyy tämä pyöräily myöskin, ja nyt olit Intiassa pyöräilemässä, niin minkälaista oli Intiassa pyöräillä? No ei ole mikään ihanne kohde fillarin kanssa, varsinkin jos matkapyöräily ajattelee. Et siellä oli ensinnäkin ne tiet oli tosi huonossa, että välillä valtateitäkin oli ihan siis sillä lailla, että oli suurin piirtein ajokelvottomia. Hirveän paljon oli tietöitä, mitkä sulki sitten niin kuin toisen kanssa kokonaan pois. Et mä oon normaalisti tottunut, että se päivämatka on satasen molemmin puolin, niin nyt se tippui kyllä sinne 5-60, taisi olla 60 kilometriä keskimäärin se mun päivämatka, vähän pikkasen vajaa. Et se vei paljon aikaa se ajaminen ja pääsy oli se, että se oli tosi huonossa kunnossa. Tietysti toinen on se, että Intiassa liikenne on todella hektistä, että kaupungeissa niin se hidasti sitä ajamista. Mutta paljon mä oon ajanut muualla maailmassa kyllä, että niin kuin sillä lailla, että se oli tuttua se liikenteessä ajaminen. Että moni sanoikin siinä, kun mä lähdin sitten, että jos mun paassa selviät fillarilla, niin selviät missä tahansa. Mutta mä oon vähän sitä mieltä, että mä oon ollut parissa pahemmassakin paikassa. Että sillä lailla muistele taustoja, niin tuolla, no mikä se on? Siis ainakin nuo Marokko miljoonakaupunki, niin ne oli niin kyllä niin aika hullun myllyä se liikenne siellä. Että taas Aasian kaupungissa on se etu, että siellä on kuitenkin niin paljon tätä kaksipyöräistä ja kolmipyöräistä, eli näitä tuk-tukkeja liikenteessä, että se niin kuin helpottaa sitten kuitenkin siellä ajamista, että se ei ole se pelkkä autoliikenne siellä. Intia on kuitenkin tuommoinen, onko siellä 1,4 miljardia ihmistä kaiken kaikkiaan. Siellä on varmaan aika paljon väkeä. Kyllä se näkyy, että se kun Mumbaihin meni, niin se, ja sitten se on ennen muuta, että siellä on se meteli on niin hirveä. Sitten kun siellä on niin kuin autokoulussakin opetettu, että aina pitää niin kuin töötätä, niin se tuntui kyllä aluksi varsinkin ihan kakofoniselta se, että kun aina kun tulee joku, menee ohi, niin se tööttää siinä vieressä, ja joku rekka, kun se tööttää oikein siellä möreillä äänellä, niin se välillä niin oikein pelästyi siihen. Mutta äkkiä siihen tottui siihen systeemiin. Että sä olit 6 viikkoa. Kuutisen viikkoa, tai sillä on vähän vajaa 6 viikkoa. Että lähdin 8 ensimmäistä oli lento ja sitten 18 toista oli niin kuin paluulento. Että Finskillä meni molemmat siivut. Että. Miten ajattelet, mikä oli semmoinen niin kuin muistorikkain kohokohta tällä reissulla? En mä sillä lailla osaa niin kuin paikkoja sanoa, mutta että se jäi mieleen, että se ihmiset siellä oli tosi niin kuin sympaattisia ja sillä lailla, että helposti niin kuin niiden kanssa pääsi juttu, että ne otti niin kuin yhteyttä ja halusi ottaa kuvia mun kanssa sitten. Ja,
Ja se jäi niin kuin päällimmäisenä mieleen. Ja sitten jos noita paikkoja nyt, ne on yleensäkin mun menee reissulla, kun niitä sitten niin monessa paikassa kierrät, niin ei niitä niin kuin muista sillä lailla jälkikäteen. Tietysti kuvien kautta sitten voi katella, mutta et ei mulla niin kuin, et ihmiset oli se päällimmäinen hieno juttu sieltä. Sitä yleensä kysyikin aina, että mitä sä tykkäät Intiasta, ja mä sitten kehuin vähän heitä siinä. Onko sama juttu, kun Suomessa jo tulee joku englantilainen, niin mitä sä tykkäät Suomesta? Niin. No kuitenkin niin Intiassa, niin miten siellä esimerkiksi englantia puhutaan? No yllättävän huonosti. Mä luulin kanssa, että siellä puhuttaisiin, mutta kyllä siellä ne omat kielet on niin kuin päällimmäisenä. Ja sitten siinä on ehkä se vielä, että sitten turistipaikoissakin, niin siellä nyt sitten englantia jonkin verran puhuttiin, niin sitten se ääntäminen on niin erilaista, että se on semmoista pehmeätä, että siitä ei tahtonut saada oikein selviä, eikä mukaan englantinkään hyvä ole sen puoleen, että siinä mielessä oltiin tasaverossa asemassa. Että. Majoitut kuitenkin hotelleissa, ja mikäli ymmärsin oikein, niin sulla oli aika kevyttä niin kuin reppomuha tai kevät, niin kevyet pakkaukset itse asiassa. Joo, no mä oon tuossa nyt vuosien mittaan, kun on monta reissua tehnyt, niin koko ajan hionnut sitä, että mulla on tämä bikepacking-systeemi, että mulla on pyörä päällä, niin niiden laukkujen kanssa laskettuna semmoinen ehkä korkeintaan 10 kiloa tavaraa mukana, että en kauheasti ole kulettanut, että et suurin paino on sitten oma itse lähi yli 100 kiloa nimittäin liikenteeseen. Onneksi muutama kilo tippureissu mittaan pois. Tuossa moni varoitteli sua ennakkoon siitä, että siellä saattaa mahatautia tulla ja muuta tällaista, kun on uusi ruokavalio ja se ruokailu siellä. Niin miten sä koit tämän? Joo, no siis mulle joku sanoi, että jos siellä selviät ilman mahatautia, niin se on kuin lottovoitto sitten. Ja ei mulla ollut kertaakaan mitään, että ei ollut mahatautia, ei ollut mitään muutakaan terveydellistä ongelmaa. Että tuossa vähän noin vitsin mielessä kerroinkin, että kun sitä olutta tuli illalla otettua, Kingfisheri oli se suosituin ollut siellä, niin se oli hyvä lääke mahatautiin. No vielä sitä liikennettä, kun tuossa jollain videoklipeillä, mitä nyt tuossa on nähnyt sulle sieltä, niin se on aikamoista se liikenne siellä, niin uskaltaako siellä oikein ajaa? Uskaltaa, että kyllä siihen jotakin tottuu kyllä siihen, että jos se meteli oli, se oli niinku se pahin siinä alussa, mutta että ei kyllä siellä pärjää pyörän kanssa. Että. Ja tietysti se, että kun on paljon ajanut muualla asiassa ja muuta, niin ei se kauheasti poikennu, että sillä oli tuttua hommaa. Että enemmänkin se meteli oli se, mikä oli, niin kuin, että ei jossakin Bangkokissa tuolla ollenkaan semmoista niin kuin tyyliä, mutta että siellä on varmaan se, että Intiassa niin kuin autokoulussa jo tähdennetään sitä, että aina kun sä tuut jonkun ohita tai tuut lähelle, niin aina pitää töötätä ja se oli kyllä niin kuin hurjaa hommaa. Että. Tätä ei kannata suomalaisille autoilijoille opettaa. No ei mun mielestä kyllä. Tuntuu välillä tuolla, kun pyörän kanssa liikkuu, niin ne vaan töyttää vihoissaan. Joo. Mutta nyt tällaisen, sulla on oikeastaan kokemusta tämmöisestä niin kuin retkeilystä pyörällä ulkomailla, tietysti kun olet hotelleissa pääsääntöisesti ollut yötä, niin onko sulla jotain vinkkejä antaa sitten esimerkiksi vaikka jollekin, joka haluaisi lähteä sitten tällaiselle pyörämatkalle ulkomaille? No siis mun mielestä se tärkeä juttu, että päättää lähteä. Että yleensä sen jälkeen sitten, kun sinne lähtee, niin kyllä siellä pärjää ja ei kannata niin kuin sillä lailla pelätä ja ajatella, että uskallanko mä lähteä tuonne. Että moni just sitä haikailee, että mä sitten joskus sitten lähden, kun mulla on aikaa ja muuta. Mutta että se on se lähtöpäätös, on tärkein päätös, että yleensä maailma opettaa kyllä sitten. No kuitenkin sä suurimman osan itse asiassa sun reissussa oot tehnyt yksin. Niin eikö toi pelota vähän niin kuin lähteä yksin, että jos jotain sattuu? No ei mulla oikeastaan ikinä ollut näillä. Mäkin olen nyt reissuja tehnyt. Mä oon laskenutkin joskus, mä oon semmoinen 50 000 kilometriä ajan ulkomailla. Polkupyörällä. Että kaiken kaikkiaan mä just laskin joskus, että mä oon nyt 9 vuotta ollut eläkkeellä ja 110 000 kilometriä on polkenut fillaria, mutta siitä on liki 50 000 on sitten ulkomailla. Ja siihen on niin kuin tottunut siihen hommaan kyllä sitten. Että. Mites? Eikä mulla ollut mitään semmoisia vaaratilanteita. Että just aina jotakin lähetillä pitää liikenteessä, että joku suheuttaa ihan sitä vierestä ja noin, mutta ei ole siis todellisia vaaratilanteita. Mulla ei ole kyllä ollut, että joku semmoinen pikku, esimerkiksi tuolla Etelä-Afrikassa oli, niin
niin siellä ei mennyt kylki luita, mutta että tuli yhdellä parkkipaikalla, niin siitä lähti auto peruutta ja mä väistin ja ajoin sitten Rottweilerin, sitä Rottwallia päin. Ja. Mutta että ei oikeastaan juurikaan mitään sattunut noilla reissuilla. Aika niin kuin hienoa. Ja mikä ymmärsin oikein, niin sulla pyöräkin pelitti tällä Intian reissulla. Joo, ei ollut mitään. Että kerran meni rengas, että se oli ainut. Ja rengashommassakin mulla on se tekniikka, että mä sitten vaihan sen uuden sisärenkaan ja paikkaan sitten siellä hotellissa niin se reijän sitten vastaan. Että. Puhuit äsken tuosta niin kuin hotellissa paikkaa, ja noin, niin oliko ne kalliita ne hotellit sitten siellä? Ei ollut, ne oli sanotaan 10 ja 20 välillä, oli joku saattoi olla joku 25 euroa, että et se keskihinta oli varmaan joku 10, 15, 20 euroa korkeintaan. Joo. Ja siihen sisältyksiä jo aamiaista? Ei, aika harvassa paikassa, että joissakin sisältyi aamiainen, mutta se oli vähän niin kuin, ei ollut niin kuin tapana niin kuin Euroopassa taas on, että. No miten se ruoka sitten? Sanoit, että ei tullut mitään vatsavaivaa, niin mitä tuli syötyä? No siis kasvisruokahan siellä pääosin syödään. Että siellä oikeastaan ravintolat on niin kuin non-veg, tai veg on se pääosa ravintoloista. Sitten osa on myös non-veg. Ja sitten osa on semmoisia, että siellä on sekä että ruokalistassa sanotaan heti, että se on joko veg-ruokaa tai non-veg-ruokaa. Ja se non-veg oli sitten yleensä, se oli kanaa. Että siellä ei lihaa, siis naudanlihaa aika ei ole olekaan, koska siellä on niitä lehmiä kulkee joka puolella ihan valtateitä myöten ja kaupungeissa, niin se on niinku heidän semmoinen pyhä asia sitten. Että. No jos vielä tulee niinku itsellesi, tuleeko joku erityinen muisto vielä? Mä äsken jo kysyinkin, mutta nyt tässä kun ollaan hetki juteltu, niin tulisiko joku sellainen muisto tältä matkalta mieleen? Mikähän siinä tuossa? En kyllä yhtäkkiä, että ne ihmiset jäi päällimmäisenä mieleen. Ja tietysti oli ihan hienoja paikkoja oli sillä lailla kyllä, että yhden päivän, se jäi mieleen sillä lailla, että siis yleensä ne maisemat ei ole kauhean kummosia. Mutta sitten yhden päivän mä ajoin kyllä semmoisessa, tuli ihan mieleen nämä Amerikan ja lännen elokuvamaisemat. Että siellä oli niin kuin joka puolella oli vuoret nousi ja komeita maisema, mutta se oli oikeastaan niin kuin yhden päivän juttu. Oli ne todella majesteettisissa maisemissa ajaminen. Että. Miten jossain kohtaa sä ilmeisesti käytit junaa? Ilmeisesti oikein, että käytit junalla, menit jonnekin. Joo, että siis mulla tuli kaiken kaikkiaan, niin fillarikilometrejä tuli 1846 kilometriä ja koko reissu oli, niin se oli 2000 kilometriä. Just meni rikki se 2000 ja siinä oli semmoinen tausta, että siis kerran mä olin yhteen paikkaan, tuli illalla ja sieltä ei löytynytkään majapaikkaa ollenkaan. Sitten siinä kyläukkojen kanssa mietittiin, että mitäs tehdään ja sitten ne sanoi, että mä voin kuvitella, että mun fillari ja minä mahutan se tuk-tuk-taksiin. Siinä oli sitten taksikuski paikalla, tuotiin yksi tuk-tukki, siihen se ei mahtunut. Sitten tuotiin toinen tuk-tukki, niin sinne pantiin pyörä poikittain ja mä olin sitten siellä solmussa se pyörän kanssa. Ja mentiin sitten siitä vuoreen yli 30 kilometriä toiseen kaupunkiin, mistä sai majapaikan. Sitten tämä junahomma oli taas semmoinen, että mä olin Goasta, tai ajoin vähän Goasta eteenpäin vielä rannikkoa ja lähdin sieltä sitten katsoin, että siinä on yli kilometrikorku se vuori pitää ylittää. Mm. Ja sitten rupesin heti miettimään, että miten tästä pääseekin junalla. Että mä en ole nyt ihan vuoristokauris kunnossa tässä 100-kilosena. Mm. Ja sitten se oli aika hauska kyllä se junahommaaminen, että siinä sai tehdä kyllä töitä, että ensiksi se matkalipuhomma, niin se oli luukulta luukulle juoksutettiin ja kun kielihommat ei oikein pelannut kummassakaan päässä, niin siinä oli. Ja sitten toinen oli sitten se pyörän saaminen siihen samaan junaan, niin se oli niin kuin oma episodinsa, mutta sain kuitenkin sinne ja siinä mentiin sitten semmoinen, se oli 130-140 kilometriä, mentiin sinne vuoren päälle junalla ja sitten sieltä matka jatkui, Darvaarin kaupunki, sieltä matka jatkui sitten fillarilla. Loppuun asti. Että. No millainen se junamatka sinänsä oli? Että oliko juna täynnä ihmisiä? Oli. Se oli ihan mieleenpainoon kanssa. Että siinä oli semmoinen aika pienikin tila, missä oli sitten perhettä. Siinä oli useampikin. Siinä oli isovanhempia ja lapsia paljon. Ja, että se oli ihan mieleenjäävä kokemus kyllä se junamatka. Että siinä matkusteltiin sitten ison porukan kanssa. Mutta ihan paikka lippu löytyi kyllä. Että
Et ennen kuin mä löysin se paikka, niin juna, siinä oli tekemistä, mutta kyllä paikka, niin ikkunapaikan sain siitä junasta sitten. No, aika jännä. Ja sä tulit sitten sieltä vuorelta alaspäin sitten pyörällä. Niin, tai sitten mä pääsin sinne vuoren päin, niin olihan siellä sitten nousuja ja laskuja ja siitä eteenpäin. Mutta et sitten lopuksi kyllä, tietysti kun mun pahin lopetin reissu, niin sitten mentiin taas sinne liki merenpinnan tasoon. Mutta mulla oli vissiin korkein kohta, oli vähän reilu 800 metriä, missä mä niinku fillarilla ajoin sitten. Mutta että en tällä reissu ollut sen korkeammalla, että se olisi pitänyt se yksi vuori, mikä mä junalla menin niin ylittää, niin se oli muistaakseni vähän yli kilometrin korkuneen. Että. No sulla matka päättyi Mumbaihin, mikä kanssa tuossa jossain kun vähän juteltiin se, ja sun tässä postauksistakin näkyy, niin lämpötila siellä oli vähän niin kuin toisenlainen kuin tässä, kun ollaan täällä Hämeenlinnassa. Joo, no siellä oli, sanotaan se normaali lämpötila oli semmoinen 3-2-3-5, se oli hyvin tasainen se lämpötila koko reissua ja ajan, paitsi sitten sille viimeiselle viikolla, niin silloin pukkasi sitten jo enemmän lämpöä, että se nousi ensin 3-8, sitten seuraava päivä sääennuste lupasi 3-9, ja sitten mulla oli se viimeinen perjantaipäivä, kun mä ajoin Mumbaihin, niin se oli lupasi jo 40 astetta, että mutta ei mulla ollut oikeastaan koskaan, että mä oon aika hyvin sopeudun kyllä lämpötiloihin, että jos kun sä meet sinne, niin se on vähän shokkivaikutus, mutta sen jälkeen kun siihen äkkiä viikossa tottuu kyllä, niin ei ole sillä lailla ongelmaa ollut, että mä olen lämpimämmässäkin ajanut pyörällä, kun Etelä-Afrikassa oli se joku 4-2 oli viralliset lukemat siellä. Että. Aika huikeita lukemia ja ajaa vielä siellä fillerillä sitten. No, että on ollut lyhyitä 50-pätkiä, niin joo. Menee ihan hyvin. Niin joo, melkein 70 siellä lyhyitä 50-pätkiä. Kaiken kaikkiaan sitten tulit sitten Suomeen, niin oliko se kans järkytys sitten, että tämä olikin lunta maassa ja saattoi olla vähän pakkasta? Joo, no siinä oli just silloin tullutkin lunta, että se oli ihan oikeastaan kivalla, kun oli tullut reilu 10 senttiä Hämeenlinnaa, niin uutta pehmeätä lunta. Ja sitten mä illalla vaimo haki mut tuolta Hämeenlinnan asemalta. Mä tulin lähijunalla, tuli Hämeenlinnan rautatieasemalle. Vaimo haki, niin silloin oli vissiin vähän yli 10 astetta pakkasta. Että olihan siellä kun 40 lähit -10 asteeseen, niin pikkasen eroa, mutta ei mitään pahoja. Että seuraavan aamun pääsi lumihommia tekemään sitten, mikä on yksi mun suosikkihommia. Että. Miten nyt sitten, onko sulla suunnitteilla jotain uutta reissua? No ei ole nyt ihan sillä lailla, että kyllähän niitä ideoita mulla on mielessä, että just tämä Etelä-Amerikka kiinnostaisi. Uusi-Seelanti mulla on sellainen pitkäaikainen haave, mutta niistä tahtoo ne lennot on niin pirun pitkiä, esimerkiksi Uusi-Seelanti, että en ole nyt yhtä miettinyt, mutta kyllä tässä pitää ruveta varmaan jo funtsaamaan, että mitä tässä taas kesällä tehdään ja sen jälkeen sitten. Jossain kohtaa kysyinkin sulta, silloin kun juteltiin puhelimessa, että mites toi Majorka sitten? No Majorka on tuttu paikka ja kiva paikka. Mä olin siellä oli 7 vuonna keväänä peräjälkeen ja nyt olin yhtenä syksynäkin. Että se on ainut syksyn reissu. Sitten tuo korona toi vähän taukoa. Että en ole nyt sitäkään miettinyt, että lähdenkö nyt keväällä Majorkalle, mutta että jotenkin ne rupeaa olla aika tuttuja teitä siellä, kun siellä on polkenut, että vähän Euroopassa muitakin paikkoja, että fillarilla liikkuu. Mutta kiva paikka se on. Että kyllä mä oon sanonut, että Majorka on pyöräilijä paratiisi, että kyllä se sillä pitää niin paljon niitä tievaihtoehtoja siellä. Ja saari on pieni, että sähän polkasit sen vähän päivässä ympäri. Ei, no kyllä se ihan riittävä. Olen sielläkin junaa käyttänyt, ajanut toisen vastatuuliosuuden junalla ja tullut myötä tuuleen fillarilla sitten. Mutta joku semmoinen, vielä tässä äsken puhuttiin siitä, että tästä niin kuin pyörämatkailusta ja kaiken kaikkiaan, ja siitä, että minkälainen niin kuin lähtökohta voisi olla, että kuka vaan voiko sun mielestä lähteä? Kyllä mun mielestä voi lähteä, että tietysti se, että lähteekö kaverin kanssa vai lähteekö yksikseen, että miettii, mutta että ei mun mielestä siinä se, moni ajattelee, että se kynnys on iso, mutta että jos nyt on jonkin verran pyörällä ajanut, niin kyllä siellä ulkomailla pärjää yhtä hyvin ja tietysti voi aloittaa kotimaasta ne, tehdä pikku koereissu, että tulee kalustot tutuksi ja vehkeet tutuksi, mutta että kyllä mä kannustan, että lähtee, päättää lähteä, niin siitä se lutviutuu sitten. Että. Aika. Tuossa on oikeastaan sellainen hyvä tilanne. Tähän me voitaisiin niin kuin tämä jutustelu lopettaakin ainakin tältä erää. Ja varmaan Antilta tulee lisää näitä juttuja aika moneenkin otteeseen varmaan. Ja varmaan tavataankin Antin kanssa tässä vielä
ennen seuraavaa reissua tai seuraavan reissun jälkeen ainakin. Eli tällaisia ajatuksia tässä pyöräilystä Intiassa. No niin. Näin sitten toi Hämeenlinna on jäämässä taaksepäin ja tämä keskustelu Antti Punkarin kanssa. Jos tykkäsit tästä videosta, niin pistä vaikkapa sitä tykkää-nappia, ja jos et tykännyt, niin pistä siitä napista sitten tai sitä kohtaa niin kuin kommenttia. Ja jos sulla on joku mielessä joku henkilö, jonka toivoisit, että ottaisi tällaiseen podcast-haastattelutyyppiseen videoon mukaan, niin laita siitäkin vinkkiä vähän mulle, niin saada sellainen niin kuin sua kiinnostava henkilö seuraavaksi tähän mahdollisesti videoon. Kiva, kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavalla kerralla. Ei muuta kuin morjens!